Näin on sitten tämmöinen ensimmäisen kisapäivän viimeisen lajin aika. Miehet 60 metriä. Loppukilpailu. Se on kyllä tosi sääli, että Jonathan Åstrand ja hänen kroppansa ei yksinkertaisesti salli kisaamista tällä matkalla. Niinpä kyllä tämä etukäteen ajateltuna on pedattu nimenomaan puolustavalle, hallitsevalle Suomen mestarille Visa Hongistolle, joka vuosi sitten Tampereella juoksi mestariksi ajalla 6.79. Ja tällä kaudellahan Visa on siis juossut, todetaan se vielä kerran, tuon 6.75, ja kun Göteborgin EM-raja on 6.72, niin nyt olisi Visalla paikka puristaa nuo tarvittavat sadasosat pois ja juosta kuvainnollisesti itsensä Göteborgin koneeseen. Joo, Visa on selkeä suosikki tässä, ja tietysti jännitettä vähän purkaa se, että Jonathan on pois. Toisaalta Visalla, jos saa hyvän lähdön tuossa, niin on mahdollisuus rentoon juoksuun. Marginaalit on kuitenkin pienet miesten 60 juoksussa, ei tässä nyt Visalle kannata kultamitalia ojentaa ilman juoksua, että kyllä Visan täytyy onnistua tässä. Ja sitten toisaalta mielenkiintoa tähän kisaan tuo se, että tässä on joukko nuoria juoksijoita takana, jotka eivät ole aikuisten SM-mitalia kaulansa vielä ripustaneet. Markus Kyttä, Lauri Kirkkola, Eetu Rantala. Mielenkiintoista nähdä nyt tässä tasaisessa kisassa, kenellä kantti kestää ja kuka pystyy rentouden säilyttämään. Näin on, ja Visa on eittämättä silti se suurin ennakkosuosikki, eihän siitä mihinkään pääse. Tässä esittelyyn Lauri Kirkkola, joka takuvarmasti taistelee myös mitaleista ja kenties, jos kaikki menee aivan nappiin, saattaa ottaa sen kaikkein kirkkaimman tänään Turun Urheiluliiton Lauri Kirkkola siinä esittelyssä. Tässä puolestaan Kouvolun urheiluliiton Markus Kyttä, juossut ennätyksensä 6.89 tällä kaudella, ja sitten vielä aiturina paremmin tunnettu Joona Ville Heinä 6.98 tällä kaudella juostuna, ennätys 500 paremmin Helsingfors IFK Joona Villen seura, ja siitä lähdetään. Miehet 60 metriä, loppukilpailu. 7 tykkiä on mukana, Åstrandin rata on tyhjänä. Ja Visasta päivän lähetyksissä on puhuttu paljon. Muutamia vuosia sitten kehitys erinomaista, sitten pientä taantumaa ja loukkaantumisiakin matkalle on mahtunut. Lauri Kirkkola, Turun Urheiluliitto, 6.81 ennätysjuostuna tältä kaudelta, pystyy kyllä haastamaan Hongiston tällä matkalla. Mitä tekee Eetu Rantala, Oulun Pyrinnön mies, joka juoksi radalla 3? Valmiit. Ai, jälleen pitkään odotetaan tuota takaisin laukausta ja jälleen sitten aavistuslähtö. Kuka on? Vaikea on tuosta ainakaan reaaliaikakuvasta sanoa, mutta niin se vain on, että yksi sieltä todennäköisesti liputetaan kisasta pois. No kyllä nyt tällä hetkellä kestää liian kauan se piipin tulo lähettäjän korvaan tai sitten reaktio lähettäjällä siihen, että ampuu takaisin. Että nämä ei ole hyviä tilanteita, jossa juoksijat 20 metriä kiihdyttää tuolta telineistä ulos ja sitten kävellään takaisin. Että kyllä tuon kakkospaukun pitäisi tulla nopeammin. Onko se Visa nyt, joka lähtee? Ei vaan ole Lauri Kirkkola. Kyllä, lähtee. Valitettavasti yksi ennakkosuosikeista kokee tässä nyt tuon hylätyksi tulemisen kohtalon. Ja katsotaan tästä takaviistosta. No on kyllä tasainen. Kyllä, tasainen on, mutta kyllä siellä Laurilla, jos käsiä seuraat, niin pikkusen aikaisemmin on kädet tuolta radasta irti. Ja tarkalla on täällä kyllä Vilppilahden paljastuslaitteet. On tietysti myöskin mahdollista se, että silmämääräisesti lähettäjä ampuu näitä takaisin. Aina ei tarvitse Vilppilähdön paljastuslaitteen huutaa. Lähettäjällä on siihen kyllä täysin oikeus, mutta ei tuo semmoinen silmiin näkyvä Vilppilähtö ollut. Hiuksen hieno. Ja niin kuin Jonathan haastattelussa sanoi, että hänen mielestä ne rivissä lähteneenä alkuerässä kaksi tapahtunutta Vilppilähtöä eivät olleet sitä, että hän ei ainakaan huomioinut niin. Ja samoin juoksijoiden keskuuteen totta kai tieto ensimmäisten päivän lähtien jälkeen meni myös Hanna-Mari Latvalalle, että herkässä niin sanotusti ovat telineet, ja tämä myöskin huomioitiin sitten siellä puolella. Tosi sääli. Lauri Kirkkola olisi ollut kyllä aivan ehdoton mitalikandidaatti ja mahdollisesti jopa Suomen mestaruudesta miestoissa taistelu. No, uusi yritys, enää 6 miestä jäljellä. Myllymäki, Monni, Rantala, Hongisto, Skyttä, Heinä. Valmiit.
No nyt päästään sentään liikkeelle. Aika hyvän lähdön saa sieltä Hongisto ja tulee tällä hetkellä kärjessä ja ottaa Suomen mestaruuden. Näin se on, näin on. Sen jälkeen käydään kyllä tosi kovaa kamppailua muista mitaleista, mutta Eetu Rantala tässä tekee, oliko noin 6.74, juoksee kauden parhaansa, mutta on se valitettavan kaukana. Voi 1000 tulimaista. Ja Turkasen turaus sanoisi Tinttisarjakuvasta olevat hahmot, mutta niin se vaan ei riitä sitten tällä kertaa. Hongisto kyllä ottaa Suomen mestaruuden, tässä se nähdään. Ja ainakin vielä tuo epävirallinen aika on 6.74. Eetu Rantala juoksee hyvin. Ottaa hopeaa ja pronssista sitten sitä joudutaan kyllä tässä vielä odottelemaan, kuka sen 3. mitalin tässä ottaa. Jos nämä reaktioajat pitävät paikkansa, todella herkällä on nuo tosi kova taso noissa reaktioissa. Visa Hongistolle näytetään 0,113 eli 13 000 sekuntia pelasti Visan noiden mukaan Vilpparilta, joka taas tänne katsottuna näytti ihan normaali lähdöltä, että jollain tavalla aika herkällä on kyllä nyt nuo reaktion. No nyt se pyöristyy 6.72 ja Visa tekee. Loistavaa! Loistavaa! Vielä ei ole tuloksia tullut, ei mutta ole. kuulutetaan. Ja näitkö Visan odotti, ei, totta kai ennen kuin tulokset ovat viralliset, ennen kuin vahvistetaan se tulos, niin eihän ajanottoihin kannata luottaa, mutta kyllä reaktiot ja kuulutus sen kertoo, että 6.72 olisi aika ollut, mutta edelleen täällä hallissa on 6.74 taululla ja vielä odotetaan. Tulosmonitori meille ei ole vahvistanut tätä aikaa. Ne, jotka pikajuoksusta tietävät paljon, kerron 4 sisimmän radan reaktioajat. 0,129, 0,135, 0,119 ja 0,113. Eli erittäin kovia reaktioaikoja. Ja joko kaikki saivat aivan maagisen lähdön tai sitten noissa laitteissa on kyllä jotain kuviota ja jälkimmäistä puolta pikkusen se, että näitä tasaisia lähtöjä on täällä ammuttu takaisin ja miehiä ja naisia joutunut katsomaan. Ja näin se on. Visa Hongisto juoksee itsensä EM Göteborgin 6.72 on täsmälleen tuo vaadittava raja. Loistavaa, Visa Hongisto alittaa siis tarvittavan rajan Eetu Rantalalle SM hopeaa ja Ville Myllymäki ottaa näin SM pronssia.